Kevät 2020 piirtyi varmasti maailman historiaan siksi, että ei vain Suomessa, Pohjoismaissa, Euroopassa, vaan kaikkialla maailmassa ihmisten huulilla oli nimi COVID-19. Virus, joka kansanomaisemmin tunnetaan nimellä korona, ja josta kehittyi niin äkäinen epidemia, että reippaasti yli puoli maailmaa oli sen tähden sekaisin. Ja tuota sekaisin olo oli myöskin meillä Suomessa. Kevät meni varsin merkillisissä vaiheissa, kuten saatamme muistaa. Koulut menivät kiinni, yliopistot menivät kiinni, ammattikoulut, peruskoulu meni kiinni. Sitten suljettiin lastentarhat. Ja tätä rataa mentiin niin, että yhteiskunta pikkuhiljaa sulkeutui niin, että jopa monet yritykset joutuivat laittamaan lappunsa ja lippunsa kiinni tuon epidemian vuoksi. Kesä sitten mentiin hieman tunnustellen, tämä kesä 2020, ja nyt olemme ottaneet viimeiset harppaukset kesää ja olemme menossa kohti syksyä. Kun tätä äänitettä teen, on 4. päivä elokuuta 2020. Suomessa eletään sitä todellisuutta, että koronasta johtuvat kansalaisten rajoitukset on purettu, mutta nytpä puhutaankin jo toisesta aallosta. Jotkut puhuvat jopa mahdollisesta kolmannen aallon tulosta. Rokotetta ei ole vielä näköpiirissä, niitä kovasti kyllä kehitellään, mutta mitään kouriintuntuvaa ei ole, ja ennen kuin tuo rokote sitten turvallinen, hyvä sellainen markkinoille saadaan, niin se ottaa aikaa. Joten sen tähden yhteiskunnat ja taas yli puoli maailmaa joutuu miettimään, että miten tässä nyt niin kuin mennään. Pieniä koronaviruksen ja epidemian yskäisyn merkkejä on jälleen ilmassa, ja jännityksellä nyt odotellaan, koulut ovat kohta alkamassa, hetken kuluttua myös yliopistot, ja kun elokuu päättyy, niin myöskin sitten koko yhteiskunnassa lomakuukaudet ovat ohitse, ja jännityksellä odotamme, mitenkä tuo COVID-19-epidemia nyt sitten käyttäytyy meillä Suomessa. Ruotsissa tilanne on varsin dramaattinen, samoin Yhdysvalloissa ja ympäri maailmaa kuullaan hyvin surullisia uutisia, että taudin laantumisesta ei ole tietoakaan, päinvastoin monessa suunnassa se riehuu vielä täydellä teholla. Sen vuoksi ajattelinkin, että vietämme yhteisen rukoushetken tässä, pyytäen taivaalliselta isältämme, että hän armahtaisi maailmaansa ja antaisi tuon virusepidemian laantua. Ennen kuin käymme tuohon rukoukseen ja kerron siitä hieman jotakin lisää, ajattelin muutaman sanasen sanoa psalmin 18 ja 19 muutamasta jakeesta. Ihan muutaman pienen ajatuksen. Ensinnäkin psalmissa 18, käytän tässä tapauksessa nyt vuoden 1992 käännöstä, niin siinä jakeessa 3, siis psalmi 18 jakeessa 3, siellä puhutaan siitä, kuinka Jumala on psalmin kirjoittajan vuorilinna. Vuorilinna, johon minä turvaudun. Sinä olet kallioni, olet kilpeni, sinulta saan avun ja suojan. Tämä on erittäin hieno ajatus, että Jumala on meidän vuorilinnamme. Linnoitus, jonka turviin voimme kulkea, voimme mennä, voimme pyytää, että hän suojaisi meitä, oli kysymys sitten sairauksista, erilaisista luonnon mullistuksista ja niin edespäin. Hänen turviinsa voidaan kulkea, häneen voidaan turvautua,
sillä Jumala on luvannut olla muun muassa kilpi. Ja jotenkin hieno ajatus. Ennen muinoin sotilailla, kun he sotivat keskenään, heillä oli miekat ja oli kilvet. Ja tuo kilpi oli todellinen suoja erilaisia iskuja vastaan. Jumala on meidän kilpemme ja hän on meidän turvamme muun muassa COVID-19 iskuja vastaan. Edelleen tuo psalmi 18 jakeessa 29 sanotaan, että sinä Herra sytytät minun lamppuni, sinä Jumala tuot pimeyteeni valon. Kun puhumme hengellisestä valosta, niin ainoastaan taivaallinen Isä itse Kristuksessa voi sytyttää minun lamppuuni, minun elämääni valon. Hän voi tuoda minun pimeyteeni valon. Ja tätä myös pyydetään Jumalalta, että hän saattaisi sytyttää minun lamppuni ja tuoda näin pimeyteeni valon. Valon, joka on Kristus, ja tuon sytytystyön tekee Jumalan kolmas persona, Pyhä Henki. Jakeessa 31 psalmin kirjoittaja David, hän sanoo, että Jumalan ohjeet ovat täydelliset. Siis Jumala antaa meille ohjeita. Hän ei ole kuollut Jumala, hän ei ole mykkäjumala. Hän on elävä Jumala. Hän haluaa olla meihin kontaktissa. Hän puhuu meille. Hän ohjeistaa meitä. Ja hän sanoo, että ne ohjeet, mitkä Jumala antaa, ovat täydellisiä. Ja hän myös samaisessa jakeessa sanoo, että Herran sana on kirkas ja puhdas. Tästä samasta teemasta jatkaa psalmi 19, jossa David jatkaa ja toteaa jakeessa 8, Herra on antanut täydellisen lain. Se virvoittaa mielen. Meidän päähämme on monesti iskostettu, että Jumalan antama laki, se olisi jotenkin masentava ja alaspainava ja lyövä ja hakkaava, mutta Davidilla on täysin päinvastainen käsitys tästä Jumalan antamasta laista. Se on täydellinen ja se virvoittaa mielen. Siis Jumalan sanan ääressä kannattaa hyvin paljon viihtyä, sillä Jumalan sana virvoittaa mielen. Hän jatkaa samaisessa jakeessa 8, Herran ohjeet ovat luotettavat. Jälleen kerran Herra antaa siis ohjeita. Jumala ei jätä ihmistä oman onnensa nojaan. Edellä tuossa psalmissa 18 luimme, että Jumalan ohjeet ovat täydelliset. Nyt samainen kuningas David sanoo psalmissa 19, että Herran ohjeet ovat luotettavat ja ne neuvovat jopa taitamatonta. Lisäksi David sanoo jakeessa 9, että Herran määräykset ovat kirkkaat ja avaavat silmäni näkemään. Siis Jumalan sanan ohjeiden määräysten lakien äärellä kannattaa viihtyä, sillä ne avaavat silmiä. Huomatkaa, ne avaavat silmiä. Meidän silmämme usein ovat suljettuja Jumalan sanalle, Jumalan ohjeille, mutta Jumalan sanalla on merkillinen taipumus, että ne määräykset ovat hyvin kirkkaita ja ne avaavat silmät näkemään. Ja jakeessa 10, siis psalmi 19 jakeessa 10, David kirjoittaa, Herran sana on puhdas ja aito, se pysyy iäti. Siis Jumalan sana on puhdas, se on vailla mitään likaa, mitään tahraa, se on puhdas ja se on myös aito sana,
Se on Jumalan suusta lähtenyttä sanaa, ja se ei koskaan katoa, niin kuin Herra Jeesus Kristus itse sanoi, että hänen sanansa ei koskaan tule katoamaan. Ja psalmista sanoo samaa, tämä Jumalan sana, se pysyy iäti. Herran säädökset ovat lujat, ne ovat oikeita kaikki. Ihmisen tekemät säädökset, ne liittyvät omaan aikaansa. Monesti saatetaan huomata, että säännöksen aikeet ja normit ovat sinällään hyviä, mutta ne ei välttämättä ole kyllä ihan sitten vedenpitäviä ja lujia, ja niissä on paljon monenlaisia ongelmakohtia, ja niitä joudutaan tarkentamaan ja säätämään monesti moneen kertaan. Mutta sen sijaan Jumalan säädökset ovat lujia, ne pitävät, ne ovat oikeita. Ja kesä 11. Herran sana ja hänen säädöksensä, ne ovat kalliimmat kuin puhdas kulta, kalliimmat kuin kullan paljous, makeammat kuin mesi, maistuvammat mehiläisen hunajaa. Tällä tavalla Jumalan lapsi kokee Herran sanan mielessään ja suussaan. Jumalan sana on makeaa ja se on maistuvampaa kuin mehiläisen hunaja. Jokainen, joka hunajaa syönyt, niin tietää, kuinka makea ja hyvää se on. Hunajan makuun voi suorastaan hurahtaa. Jumalan sanaa verrataan tähän ja todetaan, että se on vieläkin makeampaa. Ja sitten jakeessa 12, tämä Jumalan sana, ne opastavat minua. Ne voivat siis opastaa. Ja niiden noudattamisesta saa suuren palkan. Pyydämme ja rukoilemme hetken kuluttua rukouksen sanoin, että tämä Jumalan sana, joka on makeampaa kuin mesi, maistuvampaa kuin mehiläisen hunaja, että se voisi opastaa meitä. Ja että me emme olisi vain sanan kuulijoita, vaan sanan tekijöitä, ja voisimme myöskin oppia noudattamaan Jumalan sanaa. Ja näin tämä, kuten psalminkirjoittaja sanoo jakeessa 19, jos me näin teemme, niin tämä Jumalan sana itsessään jo varjelee meitä monilta eksytyksiltä ja siltä, että me emme joutuisi näiden eksytysten valtaan, vaan voisimme pysyä viattomina ja puhtaina ja synneistä vapaina. Näillä muutamilla ajatuksilla haluan siis johtaa meitä rukoukseen, jossa me pyydämme, että Jumala voisi varjella meidän kansamme COVID-19 epidemialta, joka näyttää riehuvan ympäri maailmaa edelleenkin ja joka hyvin selkeän uhan muodostaa meidän kansallemme. Ja me rukoilemme tämän lisäksi samalla myöskin sitä, että Herra myöskin armahtaisi meidän kansamme ja meitä itse kutakin niin, että me todella löytäisimme tiemme Raamatun, pyhän Raamatun, Jumalan sanan äärelle. Voisimme siitä virvoittua ja elpyä ja suhde Jumalaan voisi meidän kansakuntamme kohdalla eheytyä. Mutta näyttää siltä, että meidän maamme on suurimmalta osaltaan hylännyt Jumalan sanan, hylännyt uskon Jumalaan, pitää sitä naurettavana ja lapsellisena ja vanhanaikaisena, että me näistä asioista kansakuntana voisimme todella tehdä parannuksen ja Jumala voisi antaa meille sellaiset virvoituksen ajat, että Jumalan sana voisi maistua todella makealta kuin hunaja, vielä makeammalta kuin hunaja meidän suussamme. Tämä rukoushetki on ortodoksinen, sattuneesta syystä, kun itse olen ortodoksi. Ja tämän rukoushetken peräisemänä käytän Jeesuksen rukouksen kaavaa,
joka samannimisestä kirjasta, siis Jeesuksen rukous, joka on Valamon luostarin kustantama kirja, niin tämän kirjan loppuosassa on Jeesuksen rukoukseen liittyvä tämä maallikkorukoushetki. Jeesuksen rukouksen sijasta käytän tässä kahta eri ortodoksista rukoussarjaa. Ensimmäinen on Pyhän Paisios Aatosvuorelaisen rukous, joka on suunnattu kaikesta ja kaikille, hyvin kattava hänen itsensä laatima rukous. Sen lisäksi toisena rukouksena käytän alkujaan venäjänkielistä rukousta, joka on laadittu erityisesti käsittääkseni Venäjän ortodoksisen kirkon piirissä, jossa pyydetään, että Jumala poistaisi tämän haitallisen kulkutaudin. Nämä kaksi rukousta siis tulevat varsinaisen Jeesuksen rukouksen tilalle. Ja tämä on siis tällä tavalla me tämän rukoushetken käytännössä kuljetamme eteenpäin ja pyydämme, että Jumala armahtaisi kansaamme. Aloitamme tämän yhteisen rukoushetken. Jumala, puhdista minua syntistä ja armahda minua. Jumala, puhdista minua syntistä ja armahda minua. Jumala, puhdista minua syntistä ja armahda minua. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, sinun puhtaimman äitisi ja kaikkien pyhien ihmisten esirukouksien tähden, armahda meitä. Amen. Kunnia olkoon sinulle, meidän Jumalamme, kunnia sinulle. Taivaallinen kuningas, lohduttaja, totuuden henki, joka paikassa oleva ja kaikki täyttävä, hyvyydellä ja elämänantaja, tule ja asu meissä ja puhdista meidät kaikesta synnin pahuudesta, sekä pelastai hyvä meidän sielumme. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isällä ja Pojalla ja Pyhällä Hengellä nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä. Herra, puhdista meidät synneistämme, valtiasanna anteeksi rikoksemme. Pyhä, tule ja parana heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Amen. Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada. Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada, Herra armada. Herra armada, Herra armada. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Tulkaa kumartakaamme meidän kuningastamme Jumalaa. Tulkaa kumartukaamme ja langetkaamme Kristuksen, meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Tulkaa kumartukaamme ja langetkaamme itse Kristuksen, meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Armahda minua, Jumala, sinun suuresta armostasi. Pyyhi pois minun syntini sinun suuresta laupeudestasi.
Pese minut puhtaaksi rikoksestani, puhdista minut synnistäni, sillä minä tunnen rikokseni ja syntini on aina edessäni. Sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt sitä, mikä on paha sinun silmissäsi, niin että oikea olet puheessasi ja puhdas tuomitessasi. Katso, minut on synnissä siitetty ja äitini on minut synnissä synnyttänyt. Katso, sinä rakastit totuutta ja ilmoitit minulle tuntemattoman, salaisen viisautesi. Puhdista minut iisopillani, minä puhdistun, pese minut, niin minä lunta valkeammaksi tulen. Anna minun kuulla iloa ja riemua, että ihastuisivat ne luut, jotka olet särkenyt. Peitä kasvosi näkemästä minun syntejäni, pyyhi pois kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minun puhdas sydän, uudesta sisässäni totuuden henki. Älä heitä pois minua kasvoisi edestä, älä ota pois minulta pyhää henkeäsi. Anna minulle taas sinun pelastuksesi ilo ja voimallisella hengelläsi, vahvista minua. Minä opetan langeneelle sinun tiesi ja syntiset tykösi palajavat. Päästä minut verenvioista, Jumala, minun pelastukseni, Jumala. Niin kieleni riemuitsee sinun vanhurskaudestasi, Herra. Avaa minun huuleni, niin suuni julistaa sinun kiitostasi. Sillä et sinä tahdo uhria, se minä kyllä antaisin. Polttouhri ei ole sinulle mieleen. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjetty ja nöyrä sydäntä, et sinä Jumala hylkää. Osoita armosi hyvyyttä Sionille, rakenna Jerusalemin muurit. Silloin sinulle kelpaavat vanhurskauden uhrit, polttouhrit ja kokonaisuhrit. Silloin uhrataan härkiä sinun alttarillasi. Herra, kuule minun rukoukseni, ota korvisi minun anomiseni, vastaa minulle uskollisuudessasi ja vanhurskaudessasi. Älä käy tuomiolle palvelisi kanssa, sillä yksikään elävä ole vanhurskas sinun edessäsi. Sillä vihollinen vainoaa minun sieluani, hän on ruhjannut minun elämäni maahan ja pannut minut pimeään niin kuin ammoin kuolleet. Minun henkeni nääntyy minussa, sydäntäni kouristaa minun rinnassani. Minä muistelen muinaisia päiviä, tutkiskelen kaikkia sinun töitäsi ja ajattelen sinun kättesi tekoja. Minä levitän käteni sinun puoleesi, niin kuin janoinen maa, niin minun sieluni halajaa sinua. Vastaa minulle pian, Herra, minun henkeni nääntyy. Älä peitä minulta kasvojesi, etten tulisi niiden kaltaiseksi, jotka hautaan vaipuvat. Suo minun varhain kuulla sinun armoasi, sillä sinun minä turvaan, osoita minulle tie, jota minun tulee käydä. Sillä sinun tykösi minä ylennän sieluni, pelasta minut vihollisistani, Herra. Sinun tykösi minä pyrin suojaan, opeta minut tekemään sitä, mikä sinulle kelpaa. Sillä sinä olet minun Jumalani, sinun hyvä henkesi, johdettakoon minua totuuden maahan. Herra, virvoita nimesi tähden. Vanhurskaudessasi auta minun sieluni ahdistuksesta. Tuhoa minun vihollisini armosi tähden ja hukuta kaikki, jotka minun sieluni ahdistavat, sillä minä olen sinun palvelijasi. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Uskon yhteen Jumalaan kaikki valtiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Uskon yhteen Herran Jeesuksen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, joka on syntynyt isästänen aikojen alkua. Valo valosta tosi Jumalasta syntynyt ei luotu, joka on sama olemusta kuin Isä ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä. Joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi ja haudattiin, nousi kuolleista kolmantena päivänä niin kuin oli kirjoitettu, astui ylös taivaisiin, istui Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Uskon pyhän henkeen Herran ja eläväksi tekijän, joka lähtee Isästä, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumartaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskon yhteen pyhään katolisen ja apostolisen kirkkoon. Tunnustan yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotan kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Aamen.
Herramme Jeesus Kristus, älä hylkää palvelijoitasi, jotka elävät kaukana kirkosta. Tuomitse heidät rakkaudella ja tuo takaisin. Herra, armahda palvelijoitasi, jotka kärsivät syövästä. Palvelijoitasi, jotka kärsivät joko pienistä tai vakavista vaivoista. Palvelijoistasi, jotka kärsivät fyysisestä raihnaisuudesta. Palvelijoitasi, jotka kärsivät henkisistä heikkouksista. Herra, ole armollinen johtajillemme ja innosta heitä johtamaan kristillisellä rakkaudella. Herra, ole armollinen lapsille, jotka tulevat vaikeista kotioloista, huolten täyttämistä perheistä ja eroineista perheistä. Herra, ole armollinen kaikille maailman orvoille ja kaikille niille, jotka kärsivät kipua ja epäoikeudenmukaisuutta puolisonsa menettämisen jälkeen. Herra, ole armollinen kaikille vankilassa oleville, anarkisteille, huumeiden käyttäjille, murhaajille, ihmisten pahoinpitelijöille ja varkaille. Valista näitä ihmisiä ja auta heitä korjaamaan elämänsä. Herra, ole armollinen niille, jotka ovat pakotettuja muuttamaan. Kaikille niille, jotka matkustavat merellä, maalla, ilmassa, ja suojele heitä. Herra, ole armollinen kirkollemme, piispoille, papeille ja kirkon jäsenille. Herra, ole armollinen luostariyhteisöille, niiden asukkaille, luostarivanhuksille ja kaikille luostariemme tai maailmassa eläville luostarimaisten yhteisöjen jäsenille. Herra, ole armollinen palvelijoillesi, jotka ovat sodan keskellä. Palvelijoillesi, joita vainotaan vuorilla ja tasangoilla. Palvelijoillesi, joita vainotaan kuin petolintuja. Herra, ole armollinen palvelijoillesi, jotka on pakotettu luopumaan kodeistaan ja työpaikoistaan, ja jotka tuntevat siitä vaivaa. Herra, ole armollinen köyhille, kodittomille ja pakolaisille. Herra, ole armollinen maailman kansoille. Pidä heidät sylissäsi ja ota pyhän suojelukseesi. Pidä heidät turvassa kaikesta pahasta ja sodilta. Pidä rakas kotimaamme suojaavassa syleilyssäsi päivin ja öin. Ota se pyhän varjelukseesi ja suojele sitä kaikelta pahalta ja sodilta. Herra, ole armollinen niille, jotka on hylätty ja joutuneet epäoikeudenmukaisen kohtelun kohteeksi. Herra, ole armollinen perheille, jotka joutuvat koettelemuksiin. Anna heille runsaasti rakkautta. Herra, ole armollinen palvelijoillesi, jotka kärsivät kaikenlaisista hengellisistä ja ruumillisista ongelmista. Herra, ole armollinen niille, jotka ovat epätoivoisia. Auta heitä ja anna heille rauha. Herra, ole armollinen niille, jotka ovat pyytäneet rukoilemaan puolestaan. Herra, anna iankaikkinen lepo niille, jotka ovat siirtyneet iankaikkisen elämään kautta aikojen. Amen. Taas ja taaskin rukoilkaamme rauhassa, Herra, Herra, armahda. Rukoilemme taas sinua, Herra, meidän Jumalamme, vapauta meidät armollisesti tuhoisesta tartunnasta. Vapauta kansasi hengellisestä ja ruumillisesta kuolemasta. Anna terveyttä kärsiville ja anna meille kaikille sinun jumalallinen suojeluksesi ja huolenpitosi. Rukoilemme sinua, Herra, kuule meidän rukouksemme ja ole meille armollinen. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Rukoilemme ihmisten sekasorron ja pelon lievittämistä. Suojele kansasi vakaalla toivollasi. Täytä sydämemme rauhalla ja tyyneydellä. Rukoilemme sinua, Herra. Kuule meidän rukouksemme ja ole armollinen. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Herra meidän Jumalamme, älä tuomitse palvelijoitasi,
Suojaa meitä tuhoisalta tartunnalta, joka on yllemme langennut. Armahda meitä nöyriä ja kelvottomia. Armahda meitä palvelijoitesi, jotka rukoilemme sinua, armollista ja hyvää Jumalaamme, sydämemme katumuksella ja lämpimällä uskolla sinun armoosi. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Sinä armahdat meitä ja pelastat meidät on Jumalamme, ja me kunnioitamme sinua, Isää, Poikaa ja Pyhää Henkeä, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Rukoilkaamme Herraa. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Herra, meidän Jumalamme, joka olet armosta rikas ja viisalla kaitselmuksella, hallitset elämämme. Kuule rukouksemme, ota vastaan katumuksemme syntiemme tähden. Pysäytä tämä tartuntatauti, tämä epidemia, niin kuin kerran lopetit rangaistuksena asettamasi taudin kuningas Daavidin aikaan. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Sinä, joka olet sielujemme ja ruumiittemme lääkäri, annat parannuksen sairaille nostamalla heidät sairasvuoteiltaan, jotta he voivat ylistää sinua armollista vapahtajaamme. Suojele terveitä kaikilta sairauksilta. Siunaa Herra ja vahvista sekä suojaa armostasi kaikkia niitä, jotka harjoittavat hyvän tekeväisyyttä ja hoitavat sairaata kotonaan laitoksissa tai sairaaloissa. Poistoi Herra kaikki sairaudet ja kärsimykset ihmisten keskuudesta ja opeta meitä arvostamaan elämää ja terveyttä lahjoinasi. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Anna meille rauhasi, oi Herra, ja täytä sydämemme järkkymättömällä uskolla suojeluusi, sekä toivolla tukeesi ja rakkaudella sinua ja lähimmäisiämme kohtaan. Sillä sinun käsissäsi, oi Herra, on meidän armahtaminen ja pelastaminen, ja siksi me kunnia ja kiitosta kannamme Isälle, Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä ja maailmaasi. Iloitse Jumalan äiti, neitsyt armoitettu Maria, Herra on sinun kanssasi. Siunattu olet sinä naisten joukossa ja siunattu on sinun kohtusi hedelmä, sillä sinä olet synnyttänyt sielujemme pelastaja. Kaikkien pyhin Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät esi rukouksillasi. Kaikkien pyhin Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät esi rukouksillasi. Kaikkien pyhin Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät esi rukouksillasi. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. Minun sieluni suuresti ylistää Herraa ja minun henkeni riemuitsee Jumalasta vapahtajastani. Me ylistämme sinua, joka olet kerupea kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsyt sanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Sillä hän on katsonut palvelijattarensa alhaisuuteen. Katso, tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaksi. Me ylistämme sinua, joka olet kerupea kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsyt sanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria ja hänen nimensä on pyhä. Ja hänellä upeutensa pysyy polvesta polveen niille, jotka häntä pelkäävät. Me ylistämme sinua, joka olet kerupea kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsyt sanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Hän on osoittanut voimansa käsivarrellaan, hän on hajoittanut ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Me ylistämme sinua, joka olet kerupea kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi.
Sinua puhdas neitsytalan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Hän on kukistanut valtiat valtaistuimilta ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on täyttänyt hyvyyksillä ja rikkaat hän on lähettänyt tyhjinä pois. Me ylistämme sinua, joka olet kerubeja kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsytalan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Hän on ottanut huomaansa palvelijansa Israelin, muistuttaaksensa laupeuttaan Abrahamia hänen siementänsä kohtaan iankaikkisesti, niin kuin hän on meidän isillemme puhunut. Me ylistämme sinua, joka olet kerubeja kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsytsanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Vanhurskaan muistoa ylistyksillä vietetään, mutta sinulle on edelläkävijä, on kylliksi Herran todistus, sillä sinä totisesti osoittauduit profeetoista jaloimmaksi, tultuasi mahdolliseksi kastamaan virrassa hänet, josta olet saarnannut. Sen tähden taisteltuasi totuuden puolesta hamaan kuolemaan asti, sinä ilolla julistit myös tuonelassa oleville lihassa ilmestyneestä Jumalasta, joka ottaa pois maailman synnin ja antaa meille suuren armon. Herra siunaa, vahvista Jumala pyhää oikeata uskoa sekä oikeauskoisia kristityitä, iät ja iankaikkisesti. Me ylistämme sinua, joka olet kerubeja kunnioitettavampi ja serafeja verrattomasti jalompi. Sinua puhdas neitsytsanan synnyttäjä, sinua totinen Jumalan synnyttäjä. Kunnia olkoon isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda, Herra siunaa. Sinun ristillesi me kumaramme valtias ja sinun pyhää ylösnousemistasi ylistämme. Sinun ristillesi me kumaramme valtias ja sinun pyhää ylösnousemistasi ylistämme. Sinun ristille me kumaramme valtias ja sinun pyhää ylösnousemistasi ylistämme. Amen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, sinun puhtaamman äitisi ja kaikkien pyhien ihmisten rukouksien tähden, armahda meitä. Amen. Näin olemme viipyneet pienen hetken taivaallisen Isän kasvojen edessä rukoillen. Muistutan tässä vielä siitä, mistä aloitimme tämän pienen yhteisen äänitetuokiomme psalmin 18 ääreltä. Kuningas David kirjoittaa jakeessa 2, minä rakastan sinua, Herra. Jumalaan voi rakastua. Jumala suhteessa on kysymys rakkaussuhteesta. Kyse ei ole mistään uskonnollisuudesta tai uskonnollisesta tai hengellisestä harrastuneisuudesta, vaan kyseessä on suhde elävään todelliseen Jumalaan, joka on tullut keskellemme Kristuksessa. Aivan niin kuin seurustelusuhteessa tai avioliitossa pari liittyy rakkaudessa toisiinsa, täsmälleen samasta ilmiöstä on kysymys suhteessa Jumalaan, molemminpuolisesta rakkaudesta. Niinpä kuningas David sanookin, minä rakastan sinua, Herra. Jumala oli rakastunut Daavidiin, mutta homma toimi myöskin toisinpäin. David oli rakastunut Herraan. Ja David tässä samaisessa psalmissa 18 myös sanoo, ja näihin sanoihin päätän
ja muistutan siitä, mitä alkupuolella totesin. David kirjoittaa: sinä olet vuorilinnani. Jumala, sinun minä turvaudun. David rakasti Herraa ja hän piti Jumalaa vuorilinnanaan. Vuoristo oli Davidille tuttua seutua. Hän piileskeli luolissa. Hän sotilaana ymmärsi, kuinka tärkeä on vuoristoinen maisema ja vuorien kätköt. Hän myös ymmärsi sen, mitä tarkoittaa vuorilinna. Ja hän ymmärsi, kuinka turvallinen paikka piiloutua viholliselta on vuorilinna. Siksi hän sanoi Jumalasta, jota hän rakasti, että Jumala on hänen vuorilinnansa. Suomeksi hän tarkoitti: minun turvapaikkani. Sinä voit ajatella samoin. Jumala on sinun vuorilinnasi, turvapaikkasi. Ja myös sinä voit Davidin tavoin sanoa: minä rakastan sinua, Herra. Jos et voi, ainakin voit pyytää Jumalalta: anna minulle rakkautta sinuun. Siunausta ja kaikkea hyvää sulle. Pysytään rukouksissa.